No on! On tää nyt aika iso. No joo. Mut sillä... Joo, kyllä mäkin pelaan Olohuoneessa. Mullakin on oma huone, mut siis se... Joo, mä tiedän, Väinö. Äijä, mä tiedän. No. Tuolla chatissa ei tapahdu sitten. Ei yhtään mitään. Joo, nyt Väinö. Ei Väinö, kun Toivo nyt oikeesti chillaa siellä. Äijä. Nyt chillaa. Ei jaksa kuunnella tuota sun näsäviisuttelua. Koska me kuullaan vaan kuulee, että puhut itsellesi. Joo, Väinö! Ei mä voi oma. Toivo, mä tiedän, mutta kato tämä. Jos sä tarkoitat tätä, niin mä painan tätä lähetystä, YouTube yhdistetty, ja tulee tuo, ei voida yhdistää. Tai lähettää. Niin anteeksi nyt vain, niin se ei toimi. Nyt Henrikko, peliä. Mitä? Peli kiinni. Sä et ottanut lääkkeitä. Miko? Joo, kai ne todella tufsteri. Otitko? Äijä, mene kotiis. Mene kotiis. Joo. Äijä, mä syön vaan täällä kalaa. Onks mä tehnyt jotain väärää sulle? Ai että sulle on käynyt vai Kaide? Jaha. Ai että Kaidelle on käynyt tällainen kun fail off. No hei, kiva. Ei. Mut äijä, mun chatissa on Vovak. Vovak. Joo, nyt Vovak oikeesti nyt. Vovak oikeesti chillaa siellä. Joo, tosi joo. OMG, on Vovak tuolla chatissa. Ja 6 kattojaa. Vovak, voiko sä ääntetä mut? Oi juma. Voisiko kaikki ketkä on... Siis leikin mun pitäis... Venä, pystyykö tästä